Avauserän alku edettiin maalittomassa tasatilanteessa. Ajassa 10.21 TPS:lle tuomittiin rangaistuslaukaus. Laukomaan astellut Jaakko Hautamäki ei kuitenkaan onnistunut ohittamaan Teemu Kortelaista salpamaalilla. Seuranneella ylivoimalla verkko sitten ensimmäisen kerran pöllysi ajassa 10.50 oli Akseli Laineen viimeistellessä Jani Hyytiäisen esityöstä. Vierailijat kasvattivat johtonsa kahteen maalin ajassa 13.24, kun turkulaisille tuomittiin ottelun toinen rangaistuslaukaus. Tällä kertaa pallon taakse asettui Jani Hyytiäinen, joka iski pallon varmasti verkkoon. Vierailijoiden tehokkaan 5-minuuttisen kruunasi 0-3 maalilla Mikko Stenfors Jarkko Hautomäen esityöstä pelikellon näyttäessä aika 15.36. Näistä numeroista siirryttiin myös erätauolle. Ottelun toisessa erässä molemmille joukkoille kirjattiin kaksi tilastomerkintää. Vierailijoiden maalisarake kasvoi ensin ajassa 26.46 Mikko Stenforsin tehdessä illan toisensa Jaakko Hautamäen syötöstä ja ajassa 30.54 Janne Nurmisen viedessä vierailijat jo 5 maalin johtoon Jani Hyytiäisen esityöstä. TPS pääsi erän loppupuolella yrittämään lisämaaleja kahdesti ylivoimalla, mutta koirapaidat estivät vastustajan maalintekoaikeet. Näin erätauolle lähdettiin tilanteesta 0-5. Kaksi erää lähes pikkutarkasti viheltäneen tuomarikaksikon pilli ei soinut kolmannessa erässä samaan tapaan. Linjan muutos aiheutti useampia torikokouksia pelaajien sekä tuomareiden kesken, ja etenkin kotijoukkueen riveissä viheltämättä jääneet tilanteet aiheuttivat turhautumista. Erän ensimmäinen maali nähtiin ajassa 46.11, kun Jani Hyytiäinen rankaisi isäntiä Sami Saarisen syötöstä. Maali tehtiin kahden miehen ylivoimalla. Ajassa 54.07 oli kotiyleisön vuoro tuulettaa, kun Jani Lehtoniemi tälläsi pallon ylivoimalla Tomi Lahden syötöstä turkulaisten verkkoon. Kotijoukkue ei enempää maaleja kuitenkaan saanut ja kun ajassa 55.37 Artis Raitums kävi iskemässä maalin vieraille, niin loppulukemat merkittiin vieraiden hyväksi luvun 1-7. Tervetuloa tähän Salpaan ja TPS:n välisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy TPS:n voittoon. Aloitetaan haastattelut TPS:n puolelta. Janne Nurminen, mites näit ottelut? Melko kypsä esitys meiltä. Saatiin tosiaan pidetty kaveri vaarallisilta paikoilta pois. Ja tuntui siltä, että kaikki pelasi sen suunnitelman mukaan, mikä meillä oli, eikä kukaan sooloillut. Niin, se näytti aika hyvältä. Et toki aina voisi olla tehokkuutta lisää, varsinkin nyt omalla kentällä tuntuu. Et hyökkäyspeli oli tänään vähän kateessa, mutta onneksi kakkoskentässä pojilla osui vähän paremmin, niin saatiin ne tarvittavat maalit. Ja vaikka nyt linja oli vähän kummallinen, niin ehkä sekin oli vielä sit meille, että saatiin pidetty ajatukset pelissä siitä huolimatta ehkä paremmin kuin kaveria. Mun mielestä oli aika sellainen suvereeni esitys, että ei jäänyt paljon jossiteltua. Selvä, kiitokset kommenteista. Mennään Salpaleiriin ja pelaajin Veli Peltonen. Miten sinä näit tämän ottelun? Tosiaan, koko 60 minuuttia oltiin ihan niin kuin ottavan osapuolen. Vastustaja pelasi pallon ja sitten puolusti vielä paremmin. Ei päästy paikoille ja silloin kun päästiin, niin kyllä maaliteko oli tosi heikko. En tiedä. Tepsi oli tosi hyvä. Selvä. Kiitokset pelaajistolle kommenteista. Päästetään teidät tässä välissä peryttelylle. Ja sitten siirrytään valmentajiin ja aloitetaan TPS:n puolelta. Aki Vilander, kommentit ottelusta. Hyvin hallittu esitys. Tietysti toi, kun on paljon erikoistilanteita oli tänään, niin pelirytmissä pysyminen kolmella ketjulla oli aika haastava. Mihin Janne vähän tuossa sivuus, niin meidän ykkösen pelaamissa ja aika paljon toivomisen varaa, erityisesti se mitä sit niinku heiltä parhaimmillaan odotan, että tosi lyhyitä hyökkäyksiä oli siihen nähden, että ne mitä oltiin sovittu, ne ei ihan täysin pystytty kaikessa pysymään kiinni, mutta sitten taas niinku, mikä nyt on meillä vahvuus ollut, niin pystyttiin nöyrästi ja kurialasti puolustamaan kolmella kentän osa-alueella, että ei sillä nyt niinku mitään varmasti hirveästi isompaa jäänyt parannettavaa, mutta peli kehittyy koko ajan ja haluan, että joukkue kehittyy kohti kevättä, että sitten katsellaan, että missä mahdollisesti pelaat. Kiitoksia
Sitten kotijoukkue Salpa ja päävalmentaja Petri Seppinen, kommentit ottelusta. No joo, jos tuossa tilastot pitää paikkaa, niin meillä 9 laukausta kohti maalia, vastustajalla 15. Aika pieniä määriä. Pystyttiin toisaalta Tepsi ottaa hyvin sit keskustasta pois, eivät päässe siihen maalintekopaikkaan pelaamaan, mutta sitten kaukovetojen peittäminen oli tänään kyllä vähän vaillinaista. Siihen kun on maalivahde 2 omaa ja 1 vastustaja jää hyvin vielä maskissa, niin kyllä sinne sitten vaan menee. Ja parannettiin sitten taas vastustajan ylivoiman poisottamista loppuun kohti siihen hyvää, mutta kyllä meidän tuon pallon kanssa pitää pystyä olemaan vaarallisempia ja luomaan laadukkaampia maalipaikkoja. Että se kyllä ei piippu, että siinä on seuraavaksi 8 viikoksi on työsarkaa taas vaihteeksi. Selvä. Kiitokset valmentajille kommenteista. Päätetään lehdistötilaisuus ja lehdistö voi jatkaa sitten tästä.